huomenta vaan sunnuntai aamu. 3:30 tulloo kello. Hengissä edelleen. Kyllä tää aika koville ottaa. Nyt ruppee niinku tänään. Tai eilen rupesi illasta jo tänään. Niin äänhäviämme. Topi ei pöydälle. Oot tässä nyt. Niin ään ruppee häviämään. Pysyvän nyt siellä lattia. Kuumetta en tiedä onko. Eilen vielä oli pyörityllä 37,5 urakoilla. Mutta alle 38 pysyy kuitenkin. Niin kun pääsärky on ihan jäätävä melkein koko ajan. No ehkä nyt on vähän helpottanut. Mutta mitäs tässä nyt voisi sanoa. Silmien liikuttelu se koskoo. Iso pahin kuume on hävinnyt, mutta niin kuin tukkonen olo on edelleen. Ja hiki tullaan, ei tarvitse kävellä kuin huoneesta toiseen. Tai laittaa housut ja paitan. Hiki tullaan jo siinä. Mutta niin kuin varovasti voisi arvella, että ja onhan tämä menossakin parempaa suuntaan. On se ihan selvä siihen lähtöpisteessä. Mitä se oli silloin torstaina. Joo, torstaina, koska me kävi siellä päivystyksessä, kyllä. Me vaan arvelin tulla teille ilmoittamaan ja näyttäytymään, kun siellä rupeaa taas varmasti kyselemään porukka, mikä on vointi vanhoihin videoihin kommenttia, niin nyt olen kiinni, että ja tiedätte. Mutta parempaan päin on menossa. Niin eilen velmies toi ruokoa, kauppaostokset. Ihan vaan teroa käytti silloin. Torstaina sillä päivystyksessä niin nyt toinen velmies toi ruokoa. Toi kauppaostokset ja kanto sisälle vettä. Sain tiskattua vielä tuossa eilen illalla. Saan ole kanto vettä. En tiedä kävisikö siellä. Huomenna pitää varmaan tänään käydä pesulla. Ei ihan saunaa lämmittää, mutta parassa lämmittää. Se on näillä keleillä parassa, kun lämmittää vedet kiehuvaksi, niin se lämpii. Ja se tilaa semmoiseksi, että siellä ei ole saunan lämpötilaa. Mutta ei ole myöskään huoneen lämpötilaa, eli ei palella yhtä. Se lämpii semmoisen ehkä 40 asteiseksi. Ja Topi on vielä vähän kurita. Tää pöytäkö ei ole oikein kissojen paikka, varsinkaan tää ruokapöytä. Mutta tässä tämän, ei kun vaan aamukahvit naamariin ja peiton alle. On mennyt koettanut tässä sisällä, pakkohan se on ylös nosta sängystä välillä, kun muuten ja onkin älyttömän kippee niinku jalat ja selkä ja muut. Niin. Nousta ylös ja seisoo välillä ja kävellä tällä sisällä. Ja otettu aamukahvia. Vai ei maista. Ei tätä nyt olisi välttämättä tarvinnut tätä koronaa tulla. Se ainakin silloin viime koronakierroksella marraskuussa, vajaa vuosi sitten. Se oli kovempi tauti kuin tää. Et ei tää niin koville ole ottanut kuin se. Mutta ei tää myöskään ihan helpolla päästä. Päätä alla ja ottaa elokuvaa sarjaa telkkarista ja välillä kävelee. Lämmintä mehua on juonut paljon lämmitettynä hunajan kanssa. Ja
D-vitamiinia vähän enemmän. Ja eiköhän se tästä taltu. Ja jos se pneumonia vastaa oleva rokote auttaisi, ettei se meni istunut keuhkokuumeeksi sitten jälkitautina jossain vaiheessa kuukauden parin päästä. Topii katoa, kun ei siihen pöydälle oikein nyt kissojen tarvitsisi mennä. Sen verran saatte tuolta nurkasta mennä, että pääsette tuohon ikkunan avulle kahtelemaan ulos. Mutta onneksi on nämä kissat. Kyllä nämä on niin kuin hyviä hoitajia. Tullaan ihan välillä väkisinkin siihen, vaikka ei aina tarvitsisi viereen. Varsinkin Topia. No kaikki tällä hetkellä. No Hilma vähän vähemmän. Hilma on ehkä enemmän ulkonakin nyt ollut. Topi ja Mirri. Käy sen Hilmakin siinä välillä. On vielä sen verran lämpimät ja hyvät ollut ilmat, niin Hilma viihtyy tuolla ulkona. Mitäs me Topi tehdään tänne? Pesulle tekisi mieli, mutta taianpa vielä skipata huomiseen. Eipähän tässä hyvin, kun laittaa lämpimästi päälle ja kävelee tuonne saunalle. Ja pistää tuleet padan alle ja 45 minuutin päästä välillä on. No reilu puoli tuntia. Siellä on melkein kehua vesi ja lämmin se tilaa. Ja pesulla ja kuivaa hyvin ja takaisin lämpimät vaatteet, niin eipä siinä sen kummempaa. Kahotan nyt. Ruokaa pitäisi tehdä. En tiedä, onko se tänään. Ei oikein kyllä jaksas. Tänään tai viimeistään huomenna. Se olisiko vielä pakastimista noita valmis ruokia. On se Topi semmoinen. Topi huolehtii niiskästä koko ajan. Aina tullaan nukkumaan siihen jalkoja vieren. Ei me nyt suukotella, se on just tuota latsia vähän, niin se en oikein välittäisi noista latsipusuista. Latsipusut ei ole oikein mukavia. No, mä en kysy lattialle, iskiharppaa tuon. Ei pöydälle kuin lattialle. Kahvin loppuun ja painuu peiton alla. Eipä tässä nyt mitään hätää alkoa. Reilusti ruokoa ja on me kyllä sieltä juonut. Ei Topi, ei tule pöydälle. Ei tule. Siellä on ihan nurkassa saat istua. Mutta tänne ei tullut. Mitähän me olisin omassa? Niin paljon juonut niitä kotimehuja pakastamista pois. Ei tule! Ei tule! Mitä? Ottanut tuon, jokuhan sillä vinkkasikin alla, me oltiin jossakin se kissa. En tiedä, onko se hyvä vai huono, mutta mun mielestä se toimii
Aika hyvin tuo suihkepullo. Vettä vähän suihkasoo. Jos tekee jotain luotonta. Ainakin nyt ei ole se suihkepullo tietenkään tässä käsillä, mutta tuolla niin kuin missä enemmän on tuolla olohuoneessa, niin kuin se esimerkiksi tuohon telkkäri eteen pyrkii menemään. Heti kun se hyppää suihkasoo pikkasen vettä, niin kyllä se aika nopeasti oppii siihen, että se ei enää mene siihen. Mutta tämmöistä sunnuntaita jo. Kyllä tää tästä. Lepopopaa ja... Ei mitään riehumista. Mutta arvelin vaan kertoa kuulumiset. Kyllä niin. No peliikkeessä. Arvelin kertoa kuulumiset, kun te kuitenkin kyselette niitä kohta. Pikku hiljaa parempaan päin, eiköhän se tauti tautu tästä. Ei kun vaan oikein hyvin sunnuntai jatkuva ja tänne taas luotakin jolko se vessa, että ja jotain kovempaa tuulta myräkkeen. Onko se illasuhu enemmän sitä tuulta ja päivällä vettä. Mutta en kiinniinpä, en tiedä. Mutta oikein hyvin sunnuntai jatkuva ja kyllä se tästä. Kahdellahan taas jossain vaiheessa kuulumisia. Ei kun morjesta.